kinnertuen pukeminen. Laitetaan kinnertuki tähän kinnernivelen etupuolelle ja asetetaan se tähän ihoa vasten ja sen jälkeen kierretään tarranauha. Ensin tämä ylempi nauha, missä lukee tämä taituki-merkki ja sitten kierretään tämä alempi tarranauha ympäri. Niveli jää tähän näiden harmaiden nauhojen väliin. Me täältä voidaan tunteekin ihan tämä kalkkaneus eli kantaluu. Ja se on siinä tukevasti, se ei kierrä eikä laskeudu tai nouse.